Petteri Nikkilä. Minuutin verran HPK on rullannut peliä ilman maalivahtia. Vääntää kiekko, Juha Jatkola lähtee yrittämään maalintekoa ja sinne menee! Juha Jatkola, kiekko sisään, maalivahti maalaa pelin 5-1. Sensaatiomainen temppu Kuopiossa. Maalintekijänä 21-vuotias Kalpa maalivahti Juha Jatkola. Aina hauskaa olla, pitää lähtee soimaan Kuopiosta, kun maalivahti pääsee maalin takaa. Ja tarkka nosto tyhjään HPK-rysään ja peli on 5-1. Ja nyt huutaa kuopiolaisyleisö vinhasti Jatkola, Jatkola nimiin. Ja tämä nostaa fiilinkiä siellä kuopiolaisryhmän keskuudessa. Sieltä se tulee. Aikoinaan ainakin Mika Järvinen on sama temppu Kalpa maalivahdeista pystynyt tekemään. Maalivahti maalin. Ja nyt sen tekee Juha Jatkola. 4-1 lukemissa, hyvä sitä oli päästä yrittämään. Ja näin Juha Jatkola tämän tempun tekee. Ja täytyy sanoa, että henkilökohtaisesti olen aina odottanut, milloin pääsee selostamaan maalivahdin tekemään maalin. Ja nyt vihdoin ja viimein se myös omalle kohdalle sattuu. Kyllä se tuli kuin salaman kirkkaalta taivaalta, kun